Matka laulavaan Eurooppaan alkaa. Tervetuloa Seiskan Viisuhuuman neljänteen ja viimeiseen jaksoon. Ja mulla on ilo saada tänne vieraaksi ihan asiantuntija Mikko Silvenoinen. Tervetuloa. Kiitos. Mahtava olla täällä. Kiitos. Ihana, että tulit. Huomasit, että mä varastin nyt sun alkujuonnon tässä, kun... Mutta sä käyttänyt sitä joka jaksossa. En, se oli vain tätä varten. No sit se on ok, sit se menee, muuten olisi vähän. Joo, mutta mähän oon itse varastanut sen. Niin oot. Ei se ole mun. Sanois nyt tyyppi se, Erkki Toivonen. Kyllä, hän sitä alun perin käytti 80-luvun alun Euroviisuissa ja sieltä minä sen nyysin. Ehkä minäkin sen otan sitten. Anna mennä. Tietenkin sun luvalla, että... No Erkiltä ei voi enää kysyä. Ja Euroviisun ihanaa huumaa meidät saattelee Grand Passionen hedelmäiset kuplat. Kerrohan sun pestistä Euroviisu-kommentaattori. Se on aika ehkä kiinnostava työ. Pääsee kohtaan paljon ihmisiä. Niin miten sä siihen päädyit alun perin? Se on maailman paras työ. Siis ihan käsittämätöntä, että Yle niin kuin maksaa mulle siitä, että mulla on vuoden paras viikko. Se on aivan ihanaa. Se on tosi rankka työ, koska sen... Viikon aikana ei ehdi kyllä kaupunkia kattelemaan eikä fanitapaamisissa ja konserteissa käymään. Ja lisäksi siinä alla on kuukausien kirjoittaminen, koska mä teen kaikki tekstini ja kaikki itse, että ei ole suurta toimitusta tämän taustalla. Fanit auttaa mua, että aina kun mulla on joku kysymys, että mä nyt en ole varma, oliko se voittajan mekko vuodelta 1977, oliko se nyt keltainen vai oranssi, kun eri kuvissa näyttää erilaiselta. Joo. Jos mä kysyn faneilta, he tietää, että sellaista työtä on paljon, mutta se on tosi hauskaa. Ja mä päädyin siihen, mä olin UMK:ssa, niin kuin semmoisessa raadissa mukana vuonna 16. Ja sitten UMK:n jälkeen Anssi Autio kysyi, että no kiinnostaisiko sua selostaa Euroviisut. Hän on siis Ylen UMK-tuottaja. Joo. Sitten, no kiinnostaa. Enpä ollut ikinä ajatellutkaan asiaa, mutta anna mä huomiseen nyt mietin, mä kirjoitan sulle, mitä mä haluan tehdä tän. Ja mun ehdotus oli se, että mä haluan tehdä sen omia lapsuuden Euroviisu-idoliani kunnioittaen Erkki Toivonen, Erkki Pohjanheimo. Eli mä haluan ottaa semmoisen journalistisen asenteen ja mä haluan tykätä niistä kappaleista ja haluan nauttia Euroviisuista ja tehdä sitä niin kuin tämmöisen. Ja omaan tyyliin. Joo, ja niin kuin, että jos teille käy tää, niin sit mä kyllä tuun. Ja sit niille kävi. Että tälleen se oli. Alussa mä olin ehkä asiapentimpi. Nyt se on alkanut lipsua välillä semmoisen hihkumisen puolelle, mutta kyllä mä edelleen on tarkka siitä, että jokainen postikortti on täyttä tavaraa ja jokainen artisti, jokainen biisi saa sen platformin, minkä ne ansaitsee. Et se on mun juttu selostajana. Mä en edusta brittiläistä ilkeää huumoria. Mun mielestä se on haitallista Euroviisuille. Mun mielestä selostajan työ on tehdä kaikista biiseistä niin hyviä kuin ne on ja sitten antaa katsoja itse päättää. Millä ne nauraa tai on nauramatta. Ja jos miettii nyt, mitä aiemmissa jaksoissa nähdyiltä Euroviisu-edustajilta on kuullut, niin siellä on artistienkin keskuudessa sellainen toisia tukeva ja kiva tunnelma, niin mitäpä sitä sitten kommentaattorina pilaamaankaan? Että... Sehän on kiva Euroviisuissa, että he eivät kuule, mitä mä sanon, että se kieltämättä antaa vapautta. Toisin kuin UMK:ssa, jota mä myös selostan, niin mun ääni menee sinne saliin, ja myös artistit lavalla kuulee, mitä mä sanon. Se on kuumottavaa. Siinä on semmoinen... Niin kuin, oletko sä saanut artisteilta palautetta? Mä pyydän heiltä palautetta. Et UMK mä teen sillai, niin kuin tuotannon miehenä enemmän kuin puhtana niin kuin journalistina. Et mä oikeasti sanon heille, että kun te kuulette niitä mun höpinöitä siellä lavalla, kun te odotatte teidän vuoroa, niin jos siellä on mikään, mikä teitä vaivaa, tai joku... Mä en tarkoita sanoa mitään, mikä vaivaisi, mutta joskus vaan, että... Tyyli esimerkiksi yksi yhtiö oli silleen, että no, siinä sun spiikissä oli toi, että korona-aikaan tämä yhteisenkin tiivistyy, niin eikö nyt koronasta ole puhuttu jo aika paljon? No on, otan sen pois. Niin, että lähinnä tuollaisia yksityiskohtia. Joo, ja seikkoja, sit, joo. Koska mieti, jos sä oot siellä lavalla siihen sun elämässä suurin hetki, luultavasti se isoin esiintyminen, mikä koskaan, mikä tullaan aina muistaa, se on tubessa ikuisesti. Ja sit siinä alla mä sanon jotain, kikkelis kokkelis! Ja sit se sun... Hetki, se sun keskittyminen, kaikki se työ, mitä sä oot tehnyt, se saattaa mennä mun takia pois. Niin mä oon tosi tarkka UMK:ssa. Eli Euroviisuissa, sä kovaa vastuuta. Kyllä. Siitä. Euroviisuissa mua ei artistit lavalla kuule, eikä myöskään sali. Koska meitähän on siis 40 selostajaa eri kielillä. Et kaikilla menee omaan kotimaahansa se ääni. Mutta joskus teitä nähdään, sun käsihän on siellä vilahtanut. Ja... No se oli harvinaista. Siis noin joka toinen, joka kolmas vuosi Euroviisuissa...
vieraillaan selostajakopeilla, sieltä tehdään joku haastattelu tai esitellään joku kommentaattori. Niin silloin kun tämä hetki tuli, niin totta kai minä yritin varastaa shown. Ja mistä on vielä kyse, niin kerrotko omin sanoin katsojille? Rotterdamin Euroviisut. Juontaja tulee kopeille juttelemaan mun naapurissa olevan Tanskan selostajien kanssa ja menee mun ohi sitten puhumaan Venäjän kommentaattorin Janan kanssa. Ja en tiedä, miksi mulle ei tultu puhumaan. Ja sit mä oon silleen, että mä voisin vaikka siihen mun selostuskopin niin kuin oveen laittaa Suomen lippuja tai jotain, tai joku Blind Channel -juliste, että sit se näkyisi niin kuin kansainvälisessä lähetyksessä. Sitten. Aika tylsää, että mun pitää keksiä jotain hauskempaa. Ja sinä vuonna Blind Channelin kundit oli keksinyt, että kun ei saa keskaria näyttää, niin maalataan ne keskarit punaisiksi. Niin meillähän oli Suomen delegaatiolla muutenkin keskarit punaisina sinä vuonna koko ajan. Että, ja sitten oli se join, mikä näytetään näin. Niin mä laitoin keskarin punaisessa, kirjoitin join ja näytin sitä sieltä. Mun takaneos on se ovi, mä olin niin kuin näin ja tässä on mun selostusmikrofoni. Sitä ei voinut etukäteen harjoitella, koska mä ajattelin, että ehkä ne kieltää tai näin. Mutta mä niin kuin kuiva harjoittelin kenraalissa sillä, että yltääkö mun niin kuin kuulokkeet ja mikrofoni tänne ovelle ja yltääkö mun käsi näin ja voinko mä samaan aikaan puhua. Ja sit sä otit tilanteesta kiinni, kun mahdollisuus tuli. Ja sit se oli, niin kuin, siinä oli myös säkää, että se niin kuin näkyy. En mä tiedä, ne saattoi olla just siinä. Ja paljon viikon mittaan tapahtuu, niin sit kun tulee erilaisia tilanteita ihmisten kanssa, niin muistuuko jotain hauskaa tarinaa mieleen tai jotain kommellusta tai kenties mokaa, minkä oot tehnyt? No varmaan se kaikista noloin on se, kun Monsters pääsi semifinaalista finaaliin. Ja mä en ollut lainkaan varma, että näin käy. Et mähän aina on Suomen puolella ja mä oon varma, että me pärjätään hyvin. Mut ei se oo kyllä varmaa, se että pääsee edes finaaliin. Se on suuri voitto ja siihen Saara Aallon vuoteen jotenkin kasautui kauheasti semmosia niinku painetta ja odotusta. Ja sit kun se mainittiin se Suomi, että nyt me päästiin finaaliin, niin mä vaan niinku kiljuin ja hakkasin seiniä ja naapurissa Tanskan hemmot on ihan silleen, että mitä täällä tapahtuu. Ja toi Suomen, niin kuin, oli aivan niin kuin mieletöntä. Ja sit mä ihmettelin, että miksi tänne Twitteriin alkaa tulla kommentteja, että Silvennoinen ei edes reagoi. Että sitä ei kiinnosta. Että niin kuin, jotain niin kuin, tosi tylsää, että niin kuin, voisiko edes sanoa, että onnea tai jotain. Mulla oli mikrofoni kiinni. Ootko saanut kuulla jälkeenpäin tästä? No mä oon sitten myöntänyt virheen ja ei siinä mitään. Sitten eihän sitä kaikki huomannut, koska monestihan Euroviisua katsotaan niin, että on kavereita ja on meteliä. Eihän ne mua kuuntele, vaan ne itsekin kiljuu siellä niin kuin minäkin. Mutta ne, jotka katsoi sitä niin, että ne oikeasti kuuntelee, niin kyllä oli aika outoa, että Suomen selostaja vaan niin kuin tyynesti on hiljaa. Kun ja muissa kopeissa huudetaan. Niin, ja Saara Aalto juhlii siellä, että pääsee finaaliin. Niin se mua niin kuin vähän nolotti, että voisit sä nyt edes keskittyä tämän napin painamiseen. Tässä on nyt sivuttu tätä niin paljon, että minä aivan suoraan asiaan. Noniin. Eli tämän vuoden suosikit, nouseeko sulla sieltä jotain esille? Ja esimerkiksi nyt jos tästä niin kuin Ruotsi suuresta hypestä puhutaan, niin minä huomasin viime perjantaina, että kun toi biisi soi klubilla, niin se ei ole kovin tanssittava sillä tavalla, että ihmiset ei niin kuin alkanut heti bailaa Lorenin biisissä. Ei ne bailannut Voguetakaan, kun se ekana tuli. No totta. Joskus biiseillä kestää hetki, että ne löytää paikkaansa, tai sitten pitää tulla hyvä tanssiremiksi. Ja hyvä biisihän palvelee sekä radiossa että klubeilla, että niin kuin eri tilanteissa. Mä oon niin Ruotsia, niin Loreen ja niin Tatuu, että mä puhun sut pyörryksin tästä aiheesta. Musta on aivan, se on aivan paras. No mikä sun suosikki sitten on? Kyllä mä nyt tuun niin kuin Suomen nimeen tässä. No totta vannon. Kai, mutta totta kai, jos Suomi ei, niin sitten kun sanotaan, että Pohjoismaista, niin Norja on todella hyvä, mutta sitten taas tämä hänen live-esityksensä näillä Euroviisu-etkopileillä, niin se ei ehkä niin kuin ollut sit niin vakuuttava ja hyvä niin kuin mitä sitten siellä karsinnoissa silloin. Niin, joo. Hänhän on hirveän söötti, tämä Alessandra. Tosi söötti. Odotan hänenkin live-tapaamistaan. Mun mielestä Söötti ja semmoinen Xena-voimaantuja nainen ei niinku ihan natsaa. Et siinä on joku semmoinen, mikä hakee vielä. Mutta se saattaa siellä lavalla, hän voi olla tämän vuoden Eleni Fureira, ja se niinku loksahtaa. Se biisi on mun mielestä aika 2013,
Ja niin, olen ehkä huomannut sen, koska se on myös vuoden lyhyin biisi, se on vain 2,5 minuuttia. Mutta mitä sitä? Et niinku, jos siinä on hyvä show, hän voi sen tehdä. Mutta kyllä mä luulen, että ne yllättäjät tulee, niinku, en mä tiedä, Ranska, Espanja, niinku, semmoinen sieltä voi vielä niinku, nousta. Mutta kyllä Lorenin ohi on... Ranskaan oikeasti. Siinähän kyllä niinku, mun mielestä Ranska on petrannut viimeisiä vuosien aikana aika hyvin, koska ne on sellaisia, että niitä voi että ne ei ole liian semmoisia. Tiedätkö, että siitä saa vähän kaikki kiinni, vaikka ei puhuisikaan sitä Ranskaa. Että niitä voi kuunnella vaikka, kun on niin. Lähdössäkin ulos tai muuta. Että... No Ranska pärjää aina, kun ne lähettää jotain ihan super yber ranskalaista. Nyt ne lähetti chansoni, jossa vielä sanotuksissakin hoitaa français, vaikka mä en edes puhu ranskaa. Niin mä oon silleen, että niin kuin, ne pärjää aina hyvin, kun se on tosi ranskalainen. Ja se ei kuulu ehkä mun niin henkkohtsuosikkeihin, koska musta se biisi on ennustettava. Mä tykkään yllättävistä asioista. Live voi muuttaa kaiken, mutta sehän on vahvoilla. Ja mä luulen, että se pärjää tosi hyvin. Mua ihmestyttää Espanjan menestys näissä niin kuin ennakkoarvioissa. Et se on kumminkin aika rohkeen, niin kuin, ehkä Espanja ja Albania on niin kuin vuoden etnoimat. Niin tämä Espanja jollain tavalla nousee näissä. Tämä on mulle yllätys. Musta oli liian outo. Se ei ollut edes kunnon flamenco, vaan outo flamenco. Sä pyysit mua tuomaan tänne Euroviisun esineen ja sä et edes kysynyt siitä ja aika loppuu. No mä luotan siihen, että sinä sen minulle esittelet. Niin näytähän ihmeessä, mikä sulla on mukana. Ahaa! Ja se, onko ihan aito heiltä saatu vai mistä peräisin? Kerrotko vähän esimerkiksi? On. Tämä on aito Kalush Orchestra-hattu. Hyvä, että muistit kysyä. viime vuonna Torinossa Kalush Orchestra Ukrainasta ja Suomen The Rasmus veti yhteisen tämmöisen katukeikan, missä hän esitti In the Shadows ja Stefaniaa sillain niin kuin yhteen akustisesti. Ja tiedätkö, mä itkin onnesta siellä niin kuin jossain torinlaisten niin kuin katupylväiden takana, että mua näkyisi kuvista. Ja se oli niin ihanaa. Tämän takia on niin kuin Euroviisut. Ja sen jälkeen ne on tehneet yhdessä tämän kollabin myös In the Shadowsista ja näin. Ja tietysti silloin oli tosi tosi pinnalla Ukrainan tukeminen, kuten on tänä vuonnakin. Ja me ollaan menossa Ukrainan Euroviisuihin. Ja sitten onneksi niillä viime vuonna oli niinku hyvä bändi ja biisi, koska se oli ihan kamalaa, jos sillä olisi voittanut joku paska biisi Ukrainasta, mutta onneksi se oli hyvä. Ja se hetki tulee mulla niinku piirtyy Euroviisu ykköshetkiin ja myös semmoisen niinku elämän onnellisimpiin hetkiin. Mä, että maailma on hyvä, koska siinä sodan runtelemassa hetkessä niin mulla oli semmoinen olo, että tää ei ole pelkkää viihdettä, vaan täällä on niinku merkitystä. Ja viime vuonna Torinossa tämä oli se promo-tavara, mikä oli kaikista halutuin. Kaikki halusi tällaisen ja pinkin. Ja se sopii tähän sun asuun. Kyllä, no, siksi, no nyt sä ymmärrät, miksi mulla on tää. Kyllä. Ja onnistuin tällaisen saamaan, että tällaista halusi kaikki käyttää ja tästä en luovu. Monesta euroviisukraisesta luovu, mutta... Tää on sun kallisarvoinen aine. Tää on mun bucket hat, joka on forever mine. Ja viimeisenä ruoditaan sitten, nyt kun on tälleen varustauduttu hienosti, niin ruotimaan myös Suomen edustajaa sitten. Mitä ruodittavaa siinä on? Se on täydellinen. Oliko sulle heti ensi hetkestä selvää, oli, että tämä on paras? Ei. Eli kumpi? Siis mä en ole mukana tässä esikarsinassa mitenkään Ylellä. Eli en ole millään tavalla osallistunut, miten ne valitaan. Mun työn kannalta UMK:ssa... Mun yleensä mä kuulen ne biisit sillä ehkä niin kuin joulukuu tai näin. Me ollaan palaverissa, missä ne vaan kertoo, ketä nämä on, ja soitetaan pätkät niistä niin kuin läppärin kaiuttimelta, ja tässä nämä on. Ja tämä erottu niin kuin heti. Se oli niin kuin tämä oli niin kuin se vuoden erottuja. Mutta samaan aikaan meillä oli kumminkin mukana Robin ja Penkku ja Portti on pois. Niin kuin kaikki oli niin kuin tunnettuja nimiä. Niin sitten jälkeen mä menen niin kuin googlaamaan kääriää ja otin Spotifyssa sen biisejä ja mikä tää tyyppi on, mitä täällä tapahtuu, kuka tää on. Mä en uskalla alkaa seurata sitä Instassa, koska fanithan katsoo, mitä Mikko Silvonen seuraa Instassa. Varmasti. Jos mä joulukuussa alan seuraa kääriää. Niin sit ollaan jo, että niin ei, en voi. Ja se pitää tehdä vasta julkistuksen jälkeen. Et kyllä mä innostuin silloin kääriästä, en mä uskonut, että se voittas. Sehän on aivan uskomattoman niin kuin, hienoa, mutta erottu heti samoin tein. No mä en tiedä, miten hän tiesi sen, että mä muistan, kun mä juttelin hänen kanssaan tässä UMK-julkistustilaisuudessa, ja hän luonnehti itteensä jo, että mä oon tällainen yllättäjä. Ja mä olin, että okei,
että paljon luvattu, ja se kyllä myös lunastettiin sitten hyvin nopeasti, että kyllä se yllätti, että se tuli sieltä sitten, kun se kappale tuli julki, niin se oli mun mielestä aika selvää siinä kohtaa, että niin. Kuka sinne menee. Okei, mä en kyllä, niin se kyllä erottu, ja kyllähän siitä tuli, eihän tällaista ilmiötä ole ikinä ollut, niin kuin mun Euroviisu keväissä, siis mun some on täynnä lapsia ja koiria, jotka on puettu vihreisiin hihoihin. Ja aivan älytöntä. Eli tämä on sullekin tälleen niin kuin ennennäkemätöntä. Aivan ennennäkemättömän paras ikinä Euroviisukevät. Et kiitos Jere, totta kai sä voitat, mutta vaikka sä et voittas, niin tämä on mun elämäni paras kevät. Et niin kuin eihän nautitaan nyt tästä hetkestä, mikä me on saatu, että meillä on Suomessa näin hieno edustaja, mistä koko Suomi on innoissaan. Ja myös Eurooppa vaikuttaisi tykkäävän kääriästä ja se menestyy hyvin. Kyllä. Kiitos paljon Mikko, että olit meidän vieraana ja kiitos myös teille katsojille. Nyt kannustetaan Suomi voittoon ja toivottavasti siellä myös voitto tulee ja lauantaina jännitetään. Voitto tulee. Voitto tulee. Tulee. Sille. Sille. Kiitos. Ciao.